vien teidät kierrokselle torniini. Nähtävää on niin paljon, että en ole itsekään nähnyt kaikkea, vaikka asun täällä. Minulla on vaikka mitä teille jokaiselle. Päivästä taikaa nyt puuttua saa. Siis kiirustakaa! Aloitetaan! Tässä on loistusate kiipeilyn voiman. Pellon tää luona näte tempuni noivan. Täällä on säilössä rompeitani, mun sauvani nää ja sormukseni. Tankissa tuossa on erikoislohi. Hän Atlantiksesta kuin uin siitä ohi. Kun mun sauvani saan ja annan merkin, niin nähdä saat kuinka nyt taiotaan. Voi Merlin. Niin, nähdä saat kuinka nyt taiotaan. Kuin Merlin. Hei, onko tuo louhenkoura sauva? On, juuri tuolla nimenomaisella sauvalla peittosin viholliseni, pahan velhoittaren Morganan. Hän näyttää väkevältä. Niin, mutta ei hän pärjännyt maan mainiolle Merlinille. Merlin on velhoistamme kaikkein parhain. Vastustajat voittaa aamu varhain. Kenties niin, mutta maltahan voitsu, kun hauskuutta luo meille uudehko loitsu. Kun mun sauvani saan ja annan merkin, niin nähdä saat kuinka ne.